Sam tässä morjesta. Tänään katsotaan Heilin kiväärilipastaskua, jossa on MP2-insertti mukana. Ja sama homma jatkuu. Eli taas, kuten huomaatte, niin on kyseessä todella yksinkertainen tasku, mutta taas vaihteeksi, niin kuin aina ennenkin, niin Heilillä on pari kikkaa, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on lipastasku, johon menee kaikki lippaat. Ei ihan kaikki lippaat, mutta melkein kaikki lippaat. Eli niin kuin huomaatte, niin tässä on vaikka tää Arskan lipas, tämmönen P-Mägi. Mutta tähän menee myös tähän lipastaskuun RK-lippaat, AK-lippaat sekä esimerkiksi vaikka 308 niin kuin AR-10-lippaat mahtuu tähän taskuun. Mikä tekee tästä todella monipuolisen taskun esimerkiksi vaikka suomalaiselle reserviläiselle, joka saattaa olla harrastusmielessä hankkinut Arskan ja on noita P-Mägejä tai jotain muita Arskan lippaita. Ja sit kun menee vaikka kursseille tai kertausharjoituksiin, niin annetaan RK käteen ja sitten on niitä RK-lippaita. Niin tällä yhdellä pouchilla pystyy sitten missä on pouchit? Taskulla pystyy sitten niinku kattaa kaikki ne tarpeet, mitä on erilaisille lippaille. Mitä muuta tässä on? Niin ei oikeastaan silleen hirveästi mitään. Tässä on tämmönen retentiopidike, mikä tää nyt onkaan. Ja täällä tosiaan, niin mä en tiedä pystyykö tästä videolta oikein niin näkee kunnolla, mutta täällä on tää Heilin MP2-insertti tuolla sisällä. Sen lisäksi tässä edessä on tätä samaa joustavaa matskua, mitä on tässä sivuillakin. Ja tänne voisit laittaa jotain tarpeen mukaan, vaikka Cobra Caffin tai mitä tahansa nyt, Snickers-patukan esimerkiksi puristuksiin. Ja sit se on kiva, se on sellainen murusteltu ihan lytyssä. Joo. Molle puolella on paljon säätöjä. Täällä takapuolella pystyy hyvin säätämään sitä, että mille korkeudelle sen haluaa asettaa siinä vyöllä. Mä itse tykkään vetää silleen, että nämä on mahdollisimman alhaalla, mutta jos haluaa nostaa sitä ylöspäin, niin sekin on mahdollista. Todella simppeli tuote, niin kuin nämä kaikki Heilin tuotteet, mutta sitten niissä on tommonen positiivinen kiva twisti mukana, että siinä on joku tommonen asia, mikä erottaa sen kaikista muista tuotteista. Niin kuin tässä se on toi, että mikä vaan lipas käy tonne. Tää löytyy kans nettisivuilta ja te tiedätte, linkki on tuossa alapuolella ja me nähdään seuraavalla videolla. Kiitos!